Hevitukkurien valikoimiin kuuluu tuoreet ja laadukkaat vihannekset sekä hedelmät, tukkuhintaan totta kai. Palvelemme erityisesti pääkaupunkiseudun suurkeittiöitä, ravintoloita sekä muita ruoka-alan yritysasiakkaita. Tarjoamme asiakkaillemme sesonkien mukaan taatusti hyvin kuljetetut vihannekset ja herkulliset hedelmät tukkupakkauksissa kohtuuhintaan. Tuotevalikoimamme on kattava. Monenlaisten juuresten ja marjojen lisäksi siihen kuuluu myös esimerkiksi maustekurkut. Liikkeemme sijaitsee Helsingin Hermannissa hyvien kulkuyhteyksien varrella. Meillä asioiminen on siis helppoa ja nopeaa koko Uudenmaan maakunnan alueelta. Tule ostoksille tai ota yhteyttä, palvelemme mielellämme juuri sinua. Hevitukkurit on tunnettu tuoreesta ja monipuolisesta valikoimastaan.